Mä oon Verro Sanaila, lastenohjaaja Jyskän seurakuntakodilta. Ja mä oon saanut vieraaksi 3 ihanaa naista. Vanda, mun kerholainen, Vanda ja äiti Mirka ja Anneli. Ja me ollaan ruvettu katsoa tässä vanhoja muistoja. Tässä on, nyt ensinnäkin mä haluan tämän näyttää ensimmäisenä, kun tämä on hyvin ajankohtainen asia. Tämä on Mirka tehnyt vuonna 1989 äitienpäiväkortti. Eikö ole hieno? Ja just tuossa työparin kanssa näytin hänellekin tätä, niin tämä tekniikka, tämä juttu taidetaan uudelleen lämmittää sitten vuoden päästä. Se oli niin hyvä idea, sen Mikä tekniikka? Siinä on sekatekniikkaa, siihen on mustepiskoja ensin pudotettu kartongille ja pillillä puhallettu ne liikkeelle, siitä on tullut oksat. Ja pistelyneulalla on pistelty toi Perhosen kuva irti ja laitettu sinne tarlataania. Ja sitten on tietenkin noita ihania äitien ruusuja punaisia. Se on hyvä. Katsopas Lara, löydätkö täältä äitin kuva? Löydätkö äitiä tästä kuvasta? Joo. Katsotko tarkkaan. No katsopas löydätkö tästä. Katsoppa tuossa. Niin, varmaan siinä. Niin, Lara. Joo. Tässä meillä on Mirka ollut 5 vuotta. Niin, 5 tai 5. Niin. Meillä on itsenäisyyspäivän juhlat on ollut silloin päiväkerrossa, että me ollaan kaikki pukeuduttu hienosti. Prinsessapuku. Joo. Äitin tekemä. Niin sä, Mirka-äiti. Anneli, ompelit tämän. Niin, mä ompelin Mirkalle tuon mekohomeli, oli oikein sopivaa, niin me haettiin kangaskaupasta kangasta ja sitten me yhdessä suunnittelimme. Äiti, mistä? Semmoiset juhlat tuli Missä siellä. kuvassa mä oon näistä? Kirkolla. Missä kuvassa mä oon? Et sä oo siinä samassa. Mutta äiti on pikkutyttönen tuossa. Sun kokosta. No, mutta miksi mä en ollut teidän mukana? Miksi mä en ollut sun mukana, äiti? Et sä oo ollut meillä syntynyt. Hyvä.